Tänään tehdään yhtä Makufiin suosituimmista arkiruuista, eli kaalilaatikkoa. Ja tämähän on ihan loistava arkiruoka. Jauheliha, kaali ja riisi kypsyy uunissa ihan itsekseen ja siitä riittää sitten muutamaksi päiväksi hyvät ruuat. Kaalilaatikon kypsennykseen vaikuttaa, että käyttääkö kovaa talvikaalia vai nopeasti kypsyvää kesäkaalia. Ja tämä on nyt sitä kovaa talvikaalia, eli saa varata hieman enemmän aikaa. Seuraavaksi kuulotetaan pannussa kaali ja toisessa pannussa jauheliha ja sipuli. Ja kannattaa käyttää useampaa levyä, niin tämä homma sujuu kätevästi. Maustetaan kaali lorauksella siirappia. Seuraavaksi annostele uunivuokaan kerroksittain eri ainekset. Ja voit myös halutessasi sekoittaa ne keskenään, mutta näinkin se käy kätevästi. Lopuksi vuokaan kaadetaan lihaliemi. Nyt kaalilaatikko on valmis uuniin, eli kypsennetään kaalilaatikkoa 200 asteessa noin tunnin ajan.